täällä taas Clans of Clans. Mutta juu tosiaan hieman ei videopelin merkeissä kuin tavallisesti. Ja tulkaa ihmeessä tämmöiseen claniin kuin MC Suomi. Ja te, jotka olette uusia mun kanavalla, niin tilatkaa ihmeessä. Ja käykää toki semmosella kanavallakin kuin MC Leinonen tai sitten se oli Eino Leinonen. Mutta juu. Eiköhän me mennä suojaan hyökkäämään. Ja joo, liiguokassa ollaan noustu. Ei ihme, että hävisin toinen pärille. Kuten näkyy. 3 pekat, 4 dragonit, ei mitään mahkuja. Mutta juu, suoja vaan pädlee. Löytyy. Ei. Ei. Okei. Niin juu. Tämmönen kyllä niinku MC Suomi. Johtajana minä. Ykkönen se Clanin ensimmäinen on henkilön nimeltä Kuningas Eino, on Clans of Clans nimi ja sitten kanavan nimi on se MC Leinonen tosiaankin. Ja juu, Kingi tulee sieltä läpi. Aika hyvin menee. Tosiaankin, todella hyvin. Ees 1 tähti. Okei, kyllä sitten se 1 tähti tuli. Tulisiko vielä 2 tähteä? Ei varmaan. Joo, ei tuu kyllä 2 tähteä, mutta aivan sama. Odotetaan nyt, että tää kone tuolta kuuluu. Noniin. Ei pahat lootit. 7 pokaalia. Ai. Eipä auttanut paljon mitään. No tossa pokaaleissa. Ja goldia on 1 000 000 kohta. Mutta kaikki burdeita ja näitä ylöspäin. Niin ei voi päivittää, mutta juu tosiaankin käykää katsomassa se Eino Leinonen tai sitten MC Leinonen kanava ja tulkaa ihmeessä tähän claniin. Sitten MC Leinosen MC Leinonen kautta Leinonen se kanava, niin siellä on videoita täältä Baseista, mutta se joka siinä puhuu ja kuvaa sitä, niin sitten sen oikea käyttäjä on sitten tämä. Ja se sitten donaa, että mitä pyydätte ja käydäpä täällä Battlefieldissä. Kuten näkyy witchit ja kaikki. 117 tähteä ja nää. Keistää liigaa eikä. Ja näin. Täällä on näitä tyyppejä. Joo, ja nyt jos viitsisitte tulla, niin olisi tosi hyvä.
jos nyt pelaatte tätä Clans of Clansia, aivan sama. Tässä on tämmönen, ja tulkaa ihmeessä. Tää video taisi olla tässä ja tulkaa siis ihmeessä tuohon MC Suomi Claniin. Näin. Ja se olisi. Well.